Tervehdys, kaikki sähköisen markkinoinnin ystävät. Minä olen Jonne Lemmusoksa ja kerron tässä oman tarinani, raporttini tästä sähköisen markkinoinnin kurssista. Tai tarkemmin sanottuna oppimistehtävä 3. Ja ainehan oli palvelujen markkinointi ja sähköisen markkinoinnin keinot. Oppimistehtävä 3 piti sisällään konkreettisen sähköisen markkinoinnin tehtävän. Eli piti tehdä jonkun sortin kampanja, markkinointikampanja, jonka toteuttaa sähköisin keinoin. Minä olen töissä Ravintola Kiesassa Joensuussa. Ravintola Kiesa on opetusravintola ja toimii ammattiopisto Joensuussa palvelut puolella. Ja tämä pulju kuuluu tuohon Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymään ja näin ollen ollaan aika isossa yksikössä mukana. Oppimistehtävä 2 piti sisällään asiakasprofilointia ja muuta analyysiä. 1. analysoitiin enemmän ja 2. tehtiin asiakasprofilointia ja niin edelleen ja markkinointi. Huomasin, että Kiesan markkinointi on aika heikos hapes. Ja tätä myöten sitten niin rupesin tekemään kartoitusta, että mitä sitä pitäisi tehdä ja mitä se olisi se sähköisen markkinoinnin keinot, mitä tekisi. No tässä kävi niin, että rupesin kahmimaan liikaa itselleni ja tarkoitus oli, että minä tekisin Facebookiin. Aktivoisin Facebookia. Facebookin käyttöä, jotta se olisi eläväisempää ja näin. Tulkoot myöhemmin. Tarkoitus oli myös, että Google Analytics saataisiin tietoa sieltä, minkälaisia kävijämääriä on missäkin internetin osiossa. Intranet, eli Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymän sisäinen tiedonvaihtojärjestelmä. Siellä on paljon kanavia hyödyntämättä, mihin Ravintola Kiesan mainontaa voisi käyttää. Ja sitten vielä tietysti sähköpostimarkkinointi. Sähköpostilistat pitäisi katsoa kaikki uusiksi ja kelle ne menee ja mitä sinne menee ja voiko se laajentaa ja kenties yksilöidä ja niin edelleen. Mutta kuitenkin päädyin tekemään ajankohtaisen markkinointikampanjan. Eli nyt eletään joulukuuta, nyt on joulukuun 5. päivä. Mutta pikkujoulut on meneillään ravintoloissa, niin meilläkin. Ja se markkinointi on jo tehty, mutta mitä ei ole vielä tehty, niin on joululounaat. Joten tämä oli asia, joka oli meiltä oli unohtunut ja se pitäisi tehdä, joten minä sanoin, että minä voin sen tehdä ja niinpä se sitten tehtiin. Eli tässä kävi niin, että kun olen näin isossa puljussa töissä, niin meillä on tietysti väkeäkin vähän enemmän. Ja sitten meillä on myös tämmöinen TVT-tuottaja, joka äärimmäisen hyvä meidän laitokselle ja hänen opastuksellaan pääsin tekemään tätä itse työtä. Ja jotta saataisiin hyvä mainos aikaiseksi, tietysti mainoshan ei ole mitään ilman kunnon sisältöä. Ja ensin tietysti laadittiin menu. Minä laadin menun ja sitten muut aukioloajat ynnä muut, että saataisiin kun minäpä laitan tuolta meille internet-sivut kuukausi käyntiin, niin no itse asiassa mennään näin päin. Ensin se kokonaispaketti valmiiksi ja näin se tehtiin ensin Kiesan omille sivuille. Ravintola Kiesan omille sivuille ja sen jälkeen vasta pureudumme Facebookin puolelle, jossa päätimme tehdä pienimuotoisen kampanjan,
joka olikin yllättävän helppoa. Se oli markkinointi, sieltä vaan valittiin pimpeli pompeli, minkä ikäiselle, miltä etäisyydeltä, mistä he pitävät, että mitä sanoja käytetään huomioita herättämään, ja jotta ihmiset löytäisivät ja heille yllättäen tuo meidän mainos tulisi. 90 € laitettiin budjetiksi ja tässä se makaa. Eli tässä on meillä juuri aukaistuna Kiesan joululounasmainos. Ja tämä pitää sisällään tämmöisen lue lisää osion. Ja tätä kun painaan näin, niin pääsemme Kiesan omille sivuille, joissa on sitten isompana osiona ja tarkemmin menut ja kaikki. Pitää sisällään myös sähköisellä lomakkeella varausmahdollisuuden, puhelinnumerot ja niin edelleen. Kuinka tämä toimii? Aika hyvin on tullut varauksia ja ensin pidimme hintaa 27,50 € liian korkeana, että näinköhän tässä tulee mitään, mutta hyvältä vaikuttaa ja sen sanon, että kyllä on helppo tapa tehdä markkinointia. Facebook on erittäin taitavasti rakennettu systeemi ja juuri markkinointiin. Toki toimii sosiaalisena ympyränä aivan varmasti myös, mutta ei varmasti ole vahingossa syntynyt näin helpoksi markkinointiympyräksikin. Suosittelen lämpimästi. Mittarina myös käytetään tämä Facebookin omaa järjestelmää, jossa näkee, että kuinka monta klikkaajaa ja katsojaa on käynyt ja miten monta henkilöä ollaan saavutettu. Mutta tietenkin perimmäisenä kassakone näyttää sen, kuinka paljon se tavoitti. Markkinointi on jo meneillään, kestää vielä jonkun aikaa joululounasviikon puolen väliin ja sen jälkeen vedämme joululounaan loppuun sillä ihmismäärällä, sillä asiakasmäärällä, mitä sinne tulee ja olemme tyytyväisiä. Todennäköisesti lomalle päästään. Se on usein tässä vaiheessa vuotta. Kenties melkeinpä päällimmäisenä. Ajatuksena kiitos huomiostanne ja oikein ihanaa joulua teille, joulun odotusta, tulevaa uutta vuotta ja keväällä